metriä 5 kilometrin munan avautuminen. Oh my god! Mitä veikkaatte mitä tulee? Mitä? Sanokaa! Sanokaa jotain! Mä veikkaan tulee Pikachu. Pikachu. Se on pakko olla Pikachu. Paras! Ollaan tässä hetki. Mut kävellään kuitenkin tätä hetkiä. Tulee tähän takas sit kohti. Joko? Oh my godness. Koska me saadaan lisää pokepalloja. Ja sitä paitsi. Ihan juuri näillä minuuteilla. Muna. Mä saan ponita Niin mäkin. Mä oon vielä iloisempi. Se on ihan kohta munana. Yes. Mä en saa. Mä tarvitsin 3. Ei miksi mä aina? Laita houkutin oikeesti. Laita. Mä tarvitsin. Ai tämmönen? Joo, se on houkutin. 3 ja 4. Laita. Laita. Miksi? Laita se. Mut sulla on pokepallot vähissä. Anna mulle laita. Nyt. Mä en oo laittaa. Jos mulla olisi enemmän ja nyt tulee heti paras lähelle. Ja nyt kun tulisi jynksi. Yes! Kattokaa! Kattokaa! Oh my goodness! Oh my goodness! Oh my goodness! Oh my goodness! Mikä tää on? Startti. Meilläkin on toi, onks sulla toi? Mikä on se? Mikä tän CP on? Mikä tämän CP on? Hyvin vaan sun paikkaa. Powerappas se. En mä jaksa. Mä kerään. Nyt mä saan powerapattua. Jee. Kattokaa. Mä powerappaan Näytä tän. mikä. Oh my goodness. Mä voin antaa sille tätä. Ota. Kattokaa, meitsillä on 188 tää. Minne se lensi? Mä en tykkää tosta. Vittu mikä pettymys. Tuolla saatana runkku tuli.